Eli tekstitys tuonne YouTube-videoon. On tässä elokuva, Titan. Tämä etsii PS Playeri automaattisesti. Otetaan tuosta englanninkieliset lataa. Sitten voidaan sulkea tämän. Tänne tuli subs ja te Titan. Onkohan mulla millä aukaista tätä? Aukeaisiko se tällä muistiolla? Joo, täällä näkyy ajat. Ja sitten kirjoitus. Eli tästä ruvetaan muokkaamaan tuohon videoon sopivaa tekstitystä. Tätä voi varmaan ottaa melko paljon pois. Vaikka tuohon asti. Nyt etsitään se video, mikä tehtiin. No, täältä löytyy. No niin. Tuossa näkyy PS Playeri icon. Eli tehdään tähän nyt teksti. Se on 3 sekuntia. Kahdesta 3. Pistetään 1–3. Sitten making. Noin. Ja sitten vaan tästä aina jatketaan. Kokeilla saa nämä ajat kohille. Eli nyt on vähän matkaa tehty. Tallennetaan tämä nimellä. Äsken tämän tein, mutta sinne kansio missä se on. Ja, joo, ja tallenna. Kyllä. Eli tässä olisi nyt pikkusen tekstiä. Niin, tuohon asti olisi tehty 6 minuuttiin. Niin nämä voi. Jätetään pari, koska siellä oli niitä tekstejä vielä. Nämä loput voi vaikka poistaa sitten.
Sehän on siinä. Nyt katsotaan vaan miten tämä toimii. Mulla on vaan tämmönen Kiinan näppäimistö, niin se äätä eikä öötä ja pisteet ja viivat on kaikki eri paikassa. Tallennetaan. Noin. Nyt mennään tästä pois. Ja YouTubeen sitten sinne missä se video. Nyt ollaan tässä videossa. Mennään tänne lisää käännös. Täältä saa laitettua lisää uusia tekstityksiä. Englanti. Lataa tiedosto. Tuosta. Lataa. Täällä nämä näkyy nyt. Ajat ja kaikki. Katsotaanpa miltä se näyttää. Tuolla näkyy. Asetuksiin on tullut tekstitys. No niin. Tästä painaa, niin se on ihan hyvä nyt. Siellä on nyt tekstitykset. Ja julkaisu. Hiljainen aloitus. Tuolta jatketaan. Täältä tekstitys ja englanti. Noin. Nämä nousee. Näitä on 8 paikkaa, mihin laittaa. Hyvä.